Kauppasota ja Gaza ovat viime viikkojen pääuutisia, mutta samaan aikaan Yhdysvaltain hallintoa ja yhteiskuntaa on isosti muokattu uuteen uskoon irtisanomispaketteilla ja virastojen myllerryksillä. Yhdysvaltain politiikan tutkimuksen professori Benita Heiskanen avaa, mitä kaikkea tällä saralla on tapahtunut. Yhdysvalloissa on tällä hetkellä presidentti, jolla on korkeimman oikeuden immuniteettisuoja. Hän käyttää sitä hyväkseen. Nyt on muun muassa virkamieskuntaa, uhkaa potkut, ihan siis miljoonittain. Siellä on lomautettu, virastoja on suljettu, on annettu suoranaisesti potkuja ihmisille. Ja kaikesta tästä nyt vastaa Elon Musk ja hänen parikymppisten joukko, jotka sitten ovat tällaisessa tehtävässä, johon heitä ei ole valittu tai ei ole millään tavalla kongressin siunausta tähän hommaan. Eli nyt eletään kyllä hyvin poikkeuksellisia aikoja. Ei tiedetä, ovatko nämä toiveet lainmukaisia. Ylipäätään kaikki nämä tempaukset joudutaan erikseen puimaan. Ovatko ne lainmukaisia? Astutaanko kongressin tontille? Kenellä on yleensä päätäntävalta? No, keskeistä on myöskin se, että keneltä yritetään viedä jotakin. Eli kun ensin tehtiin tämä tempaus, että ilmoitetaan, että osavaltioilta otetaan pois kongressin jo myöntämä rahoitus ja perutaan nämä kaikki varat, niin silloin äkkiä peruttiin tämä päätös, koska sieltä osavaltioista löytyi vipuvartta sen verran, ettei suostuttu tähän. Mä halusin tuoda tähän esiin, että sen lisäksi, että tässä on nämä byrokratiakysymykset, niin tämä on erittäin julmaa ja piittaamatonta politiikkaa yksittäisiä ihmisiä, kansalaisia kohtaan. Että ajatellaan nyt täällä Suomessa, meillä on tässäkin talossa muutosneuvottelut meneillään, jos yhtäkkiä ilmoitetaan, että sulla on 2 tai 5 päivää tai 9 päivää aikaa päättää, että otatko nyt loparit vai että mitä aiot tehdä, tai sitten annetaan potkut suoralta kädeltä, niin eihän tällä tavalla voi toimia, että ihmisillä on eläkevirka ja sitten eräänä päivänä joku tulee ja ilmoittaa vaan, että muuten meni kivasti mun nyt kaikki ulos. Yhdysvallat on federalistinen järjestelmä, jossa valta jakaantuu osavaltioiden ja keskushallinnon kesken. Ja totta kai siellä pitää olla byrokraattinen apparaatti, joka pyörittää sitä, ja virkamieskoneisto. Että se ei siellä nyt se Elon Musk ja hänen 7 ystävänsä voi tätä putiikkia valtionhallintoa pyörittää, että jos siellä niin kuin kokonaisia ministeriöitä lakkautetaan, että onhan se ihan päivän selvää, että se ei voi toimia, se valtionhallinto. Että ei kansalaiset sitä johda, sitä maata. Ja mitä tulee Ronald Reaganiin, saanko mä palata tähän opetusministeri? Niin kyseessähän on nyt siis kulttuurisodat, jotka ovat tämän republikaanisen agendan keskiössä. Eli vastustetaan historian opetusta, vastustetaan menneisyyden tulkintaa, vastustetaan monimuotoisen yhteiskunnan tapaa käsitellä menneisyyttä, eri identiteettiryhmiä. Eri yhteiskunnallisia valtasuhteita, ja nämä ovat nyt koko sen hallinnon tällainen suuri pahis, jota vasten hyökätään. Ja näihin liittyy nämä kirjojen puhdistukset ja kaikenlaiset erilaiset kampanjat, mitä on nyt viime aikoina ollut. Okay. Anteeksi, tuontitullit. Tuontitullit? Siis Kanada, Meksiko, Kolumbia, niin kuin Peter Navarro tässä pari päivää sitten sanoi, niin näissä tuontitulleissa ei ollut kysymys kauppasodasta, vaan huumesodasta. Sillä tavoiteltiin ihan tiettyjä, kannattaa lukea ne presidentin asetukset, mitä siellä sanotaan, millä niihin pyrittiin. Ja se tulee ehkä samaa mieltä tästä. EU kanssa voi tulla myöhemmin ihan oikeat kauppasotia, mutta jos mä saan tuosta huumesodasta sanoa sen verran, että sehän on retorinen keino antaa ymmärtää, että Yhdysvalloilla ja Meksikolla on kansallisen turvallisuuden uhka, jolla nimenomaan saadaan pyörtää lainsäädäntöä ja mennä poikkeuksellisiin
poikkeuksellisiin toimiin, että olen kyllä yli 10 vuotta tutkinut Yhdysvaltain ja Meksikon huumesotia ja tiedän aika tarkkaan, mistä niissä on kyse. No, Markku pudisteet täällä päätäsi. Kyllä mä iloitsen tästä palkinnosta koko tutkijakunnan puolesta. Tämä tiedeviestintä on tärkeä, mutta usein valitettavasti unohdettu yliopiston 3. tehtävä. Ja se on vaativaa ja aikaa vievää ja edellyttää tietynlaista paineensietokykyä. Et hieno juttu, että nyt Turun yliopisto antaa tunnustusta tästä työstä ja onnittelut myös kaikille muille, jotka olivat ehdolla tämän palkinnon saajaksi. Minkä takia tiedeviestinnän tekeminen on sun mielestä tärkeää? Se on tärkeää, koska me ei tehdä tiedettä pelkästään itsellemme, vaan se lähtökohtaisesti tehdään hyödyttämään koko yhteiskuntaa ja jopa ihmiskuntaa. Ja tiedeviestintä on se paras keino, jolla me saadaan tätä tietoa välitettyä suurelle yleisölle. Ja kaikenlainen tällainen mediakeskustelu sit tuo myöskin näkyvyyttä yliopistolle ja yksittäisille yksiköille. Se kysymys on, että jos me emme tee sitä, me joilla on tämä asiantuntemus, jota on kartutettu vuosikymmenten ajan, niin kuka sitten? Että me ollaan varmaan ne parhaat henkilöt osallistumaan tähän keskusteluun.